Numero on korvaus. Juuri niin, mistä sitä saa. Eli niin jämpäinen. Yksi piste. Ja koululla rokenrollessiin. Janka itäistelee siellä tietään läpi. Ja siinä hänet kohtasi ulos numerolla 1701 Mustien joukkueesta. Mustien Janteri sieltä pääsee läpi. Hän on liidi ja kerää myös siinä sitten lisää pisteitä. Ja pisteet tosiaan nyt kertyy niin, että se, kekä pääsee pakan läpi useammin, niin saa sen 5 pistettä. Vaikka pääsis nyt kuinka monta kertaa, että poikkeaa tavallisesta nerpysään pisteiden keräämisestä sillä tavalla. Kouvola Rokenrolla pitää hyvää seinää. Estää sitä vastustajia. Mutta miehet nappaa vähän eri lailla kuin vain naiset, mutta voimaa pikkusen enemmän varmaan. Ja siinä tosiaan sitten... Overjamin, eli tosiaan vastustajien. Kouvola Rokenrolla.